Moi! Tiedättekö mikä on yksi maailman parhaimmista asioista? Se on imuri, jossa ei ole johtoa. No niin. Hiukset on pesty. Ja nyt mulla olisi hetki aikaa ihan vain istua ja olla ja katsoa Netflixiä, juoda aamukahvia, koska sitten tossa noin 3 tunnin päästä about pitää pistää nousesti meikki ja sitten pitää lähteä tonne Espooseen Lumenen tehtaalle. Meillä on siellä Lumenen kanssa semmonen kokous Tubeconista. Jep. Eli sinne sitten mä otan teidät mukaan ja pääsette käymään siellä Lumenella. Okei. Mä oon lähdössä Lumenelle käymään. Meitä pitäisi tulla sinne about 13 kauneustubettajaa juttelemaan Tubeconista ja näin poispäin. Mulla on tulossa yksi morsian koemeikkiin tuossa lauantaina. Ja mä ajattelin, että mä testaisin sen lookin, mitä hän haluaa itselleni. Hiukset ja meikki on laitettu semmoiseksi, että ehkä mä näytän sitä paremmin jossain muussa vaiheessa, mutta tein itselleni sen meikin ja laitoin sitä uutta Clarinssin Fixiä. Ja täytyy katsoa mikä se nimi oli. Joo, mutta laitoin sitä ja katsotaan nyt sitten, että miten kauan tää meikki kestää. Että miten kauan se kiinnityssuihke kestää. Jep. Joo, siis multa kestää 1,5 tuntia päästä Espooseen. Järkyttävää. Järkyttävän pitkä aika. Nyt katsotaan, jos mä törmäisin vaikka junassa noihin muihin. Niin sitten ei tarvitsisi mennä niin yksikseen sitä koko matkaa. Minä olen palannut Lumenelta. Joo, mä kävin hakemassa itselleni laittikokiksen, koska tänään on 52 päivä. Enkä minä voi syödä mitään, enkä juoda mitään. Nella Perkele otti jonkun chocolate chip frappen siinä vieressä. Mä sanoin, ei tee yhtään Nope, ei. Joo, Lumenella on aina yhtä kiva käydä. Siis Misme on niin ihana ihminen. Se on siis tosiaan vastaa PR-puolesta Lumenella niin kuin koko Skandi-alueella. Tosi ihana ihminen. Joo, niin me käytiin siellä sitten juttelua Tubeconista, että mitäs me voitais tehdä yhdessä niin kuin kauneustubettajat ja Lumenen Natural Codea. Me saatiin tosi kivoja ajatuksia, ideoita, mitä me voitais siellä yhdessä tehdä. Että joo, tulee varmaan tosi mukava tehdä taas yhteistyötä niiden kanssa. Ja sitten mä sain jo muutaman kynsilakan tosta Annika Oon Natural Codein syksyn kokoelmasta. Joo.
Ai sä laitat sinne jotkut tämmöset letit kanssa? Joo. Eli mä teen 2 teppiä sulle tänne tuohon. Ja tänne alas. Okei. Taas. Käännetään tosta. Oi. Se kande... Onks peili jossain? Yes. Jos mä katon, jos sä pidät sitä siellä, niin mä näen. Oi se on netti. Oi, se on söpö. Oi toi on tosi nätti. Mitä sä teit sille? Tulossa takaisin Marsanasta. Me jäätiin tuon Iidan ja Pauliinan kauneuskurssi ja sitten tuo Iam. Jäätiin niiden kanssa käymään pikkasen glitterissä ja pikkasen kiksissä ton jälkeen ja kello on enemmän kuin mä oletin, että se on. Hyvässä seurassa käy tolleen. Joo, toi oli aivan ihana tuo Marsanan jutska. Joo, Sara on aina yhtä ihana. Siis se on niin sellainen niin kuin positiivinen ja iloinen ihminen, että sen seurassa vaan ei yksinkertaisesti voi olla tylsää. Joo, se oli järkännyt meille Tangle Teaserin, Invisible Blend, Beauty Blenderin, Color Wown, konjaksienen ja The Makeup Eraserin. Semmoset pienet puheet, mistä ne jutteli pikkasen niiden brändistä ja mitä niillä on tulossa uutuuksia, mistä ei saa vielä kertoa. Joten mä pidän ne vaan omana tietonani ja sitten heti kun mä saan, niin mä kerron teillekin, mitä sieltä on tulossa. Mutta mulla jäi käteen tämmönen goodiebag-tavaroita. Mä voisin muuten jäädä johonkin pöydän ääreen teille näyttämään, mitä siellä on. Mutta mä luulen, että mä jätän sen tonne Makey Baby-kanavalle. Alkuperäiselle kanavalle. Mut nyt kotiin. Aamu. Mulla oli toi Lilin pesu sekä kuivaus sekä harjaus sekä trimmaus. Se näyttää nyt tosi söpöltä tänään. Tehdä mitään siis kuvata eikä näin, koska mun piti lähteä suoraan fysioterapiaan. Mä oon käynyt fysioterapiassa aikaisemminkin, mutta laitetaan teitä nyt vähän
jotenkin tolleen. Onko toi parempi? No se sopii, että olette vähän kauempana. Musta tuntuu, että olitte ihan naaman vieressä äsken. Joo. Niin siis mä oon käynyt fysioterapiassa aikaisemminkin. Ja siitä oli mun mielestä apua. Että se antoi hyvät ohjeet, että mitä mä voin tehdä salilla. Ynnä muuta tällaista. Ja nyt sitten se oli kipuklinikan aikaan. Ja nyt sitten on ihan perus Helsingin kaupungin terveyshuolto, julkinen fysioterapia. Jep. Eli katsotaan mitä sen kanssa tapahtuu. Mutta olen iloinen siitä, että mä sain laitettua concealeria, peitevoidetta. Ja sit mä oon iloinen siitä, että mä sain ripsarit silmiin. Joten mulla on edes pikkasen silleen inhimillisen normaali olo. Jep. Mutta lähdetään mä fysioterapiassa. Jep. Katsotaan, tulenko mä sieltä yhtään viisaampana takaisin. Täällä on aivan järkyttävä sää. Täällä tulee vettä kuin aisaa. Täällä ukkostaa. Salamoi äsken. Ja mulla on sateenvarjo, joten minä olen suuremmassa riskissä. Ei vaan, mä ootan, että bussi tulee. Mun jalat on märät. Nappaan. Ja autokin roiskii päälle. On 5-2 päivä jälleen kerran. Minä tein itselleni siskonmakkarakeittoa. Ja otin pitkästä aikaa, siis viimeksi mä oon ottanut tätä silloin, kun mä en ollut tuoksumiskaudessa, eli siitä on melkein 2 viikkoa. Mulla on ollut oikeasti ihan järkyttävä olo. Mutta nyt kaikki on hyvin. Minulla on itse asiassa hyvä olla. Ja pitäisi päästä syömään, koska nälkä on suuri. Kello on jotain 11:30 ja nälkä on suuri. Eli nyt on mennyt taas 1 viikko. Kauheasti kaikkea tapahtui. Mä olin joka puolella, mutta sit kuitenkin mä en saanut ihan sitä aikaiseksi, mitä mä niin kuin asetin itselleni tälle viikolle. Että tätä mä saan aikaiseksi. Mun piti käydä salilla sitten siitä loppuviikosta. Ja mä luulen, että muhun vaan iski semmonen älytön laiskuus. Ja sellaista ei saisi tulla. Se on tosi tärkeää, että sä vedät niinku itses niinku niskaperseotteella sinne salille, etkä jää kotia. Mutta mitä mä ainakin sain aikaiseksi, oli se, että mä pääsin käymään siellä fysioterapiassa, mikä oli älyttömän hyvä. Mä pääsin niitten semmoiseen kerran viikossa kokoontuvaan ryhmään. Ja sitten, sitten täytyy katsoa, jos jotenkin mahdollista olisi päästä käymään sitten niin kuin tämän Elixian ja Satsin yhteistyönkin jälkeen salilla. Se olisi se paras mahdollinen. Ja mä voisin näyttää teille tätä lappusta. Eli tämä viikko, niin kuin näette tuolta, niin siellä on taas lähtenyt 0,9 kiloa. Ja mä olen kieltämättä vähän hämmentynyt, että niin kuin tälläkin viikolla lähti. Mutta mä pidin ne 2 niin kuin 500 kalorin päivää, joten ne toimii. Se toimii. Kaiken kaikkiaan siitä, kun mä aloitin, niin mulla on lähtenyt 5 kiloa. Ja tämän 5-2 dieetin aikana on lähtenyt noin 4 kiloa. En mä voi sanoa muuta kuin, että se toimii. Ja nyt mulla ei ole nykyään enää edes niin rankkaa. Eli se oli sama kuin viime kerralla, että sitten kun sä oot muutaman viikon tätä tehnyt, niin sä totut niihin 5-2 päiviin. Ja sä totut siihen, että mitä se on sen nälkä, eikä siihen niin kuin tarvitse heti reagoida. Ja se toimii niin kuin toisinakin päivinä. Että sä pystyt paremmin
tai mä oon pystynyt paremmin pitää kiinni niistä mun tavallaan ruoka-ajoista. Että mä en milloin tahansa enää vaan napostele, vaan mä tiedän, että okei, mä tarviin aamupalan, lounaan, jonkun välipalan ja sitten illallisen. Et mun ei niinku tarvii syödä siinä välillä. Ja sen mä oon ton 5-2-dieetin kautta niinku oppinut tässä muutaman viikon aikana, mikä on ihan mahtava juttu. Jep, eli siitä on hyötyä. Ja ehkä kaikista suurin ero, nyt mä oon kyllä mun pyjamassa puoliksi, että please bear with me hetki. Eli siitä kun mä aloitin, mahtaisikohan toi olla kätevä, jos mulla olisi valot päällä. Ei, se on pahempi vaan. Pahempi vaan! Eli siitä kun mä aloitin, niin mulla on lähtenyt just niin kuin tältä alueelta pois kampetta, mikä on niin kuin se paras mahdollinen. Ja siitä tää on justiinsa hyvä tää dieetti 5-2, että se poistaa justiinsa tätä niin kuin keskivartalon lihavuutta. Eli jos sulla on yhtään diabeettista ja muita tällaisia, niin täältä saattaisi olla sulle paras mahdollinen, koska tästähän tarkoitus onkin lähteä kampetta. Ja tosiaan ei ole enää niin paljon sitä semmoista pullistumaa, eli vatsa ei enää ole semmoinen niinku, mitä se oli tuossa aikaisemmin, vaan sieltä on oikeasti lähtenyt sitä kampetta ja mä olen erittäin onnellinen tästä. Mutta enkä aio lopettaa. Tässä on vielä tekemistä. Yes. Eli tällainen oli mun viikko 5. Viikko 5 ja 5 kiloa vähemmän. Tästä on tosi kiva mennä eteenpäin, kun tää toimii. Ja se on tosi ihana, että mä kuulen tosiaan mun omalta kumppaniltani sitä, että hei, mä näen, että sulla on tapahtunut jotain, mikä on aivan mahtava. On. Okei, mut minä jatkan pikkuhiljaa tätä eteenpäin. Me nähdään seuraavalla viikolla. Moi moi!